Jästihuispaus on Harry Potter-kirjasarjasta tutun huispauksen muunnos meille jästeille eli tavallisille ihmisille. Suomen jästihuispauksen SN-kisoja on virallisesti pelattu Sastamalassa lasten ja nuorten kirjatapahtumassa Kirjasilla jo vuodesta 2004. Pelissä on 2 joukkuetta, molemmissa 7 pelaajaa, joista 1 on pitäjä, 1 etsijä, 3 jahtaajaa ja 2 lyöjää. Joukkueen johtaja vastaa siitä, että joukkue pelaa reilua peliä. Johtaja voi olla 1 kenttäpelaajista. Pelissä on 5 tuomaria, 2 kentällä ja 2 maalituomaria sekä ylituomari. Turnaus Kirjasilla alkaa joukkueiden välisellä Harry Potter-tietokilpailulla, josta joukkueet saavat aloituspisteet turnaukseen. Toisin kuin noitien huispauksessa, jästihuispauksessa lentäminen on ehdottoman kiellettyä. Pelaajan täytyy jatkuvasti pitää toisella kädellä kiinni luudasta. Jos pelaaja irrottaa molemmat kädet, hän putoaa luudalta ja joutuu kärsimään jäähyä kentän sivussa olevalle jäähypisteelle. Kaikilla muilla pelaajilla paitsi pitäjillä on luudat. Joukkueessa on 3 jahtaajaa, joiden tehtävä on saada kaato heitettyä vastustajan maalikehän läpi. Jahtaajat syöttelevät kaatoa toisilleen ja yrittävät saada pallon maalin läpi. Jahtaajat joutuvat kannattelemaan kaatoa yhdellä kädellä, sillä toisella kädellä täytyy pitää kiinni luudasta. Molemmissa joukkueissa on 1 pitäjä, joka on käytännössä maalivahti. Pitäjän tehtävä on estää vastustajaa tekemästä maaleja, eli hän suojelee 3 maalivahden alueella olevaa kehää kaadoilta. Joukkueessa on 2 lyöjää, joiden tehtävä on estää toisen joukkueen jahtaajia tekemästä maaleja ja häiritä heidän peliään sekä puolustaa oman joukkueen jahtaajia. Lyöjillä on toisessa kädessään sählymaila ja toisessa luuta. Mailoilla pelataan ryhmyjä eli superlon palloja kohti vastapuolen pelaajia ja yritetään estää ryhmien osumista omiin pelaajiin. Joukkueen etsijän ainoa tehtävä on saada kiinni sieppi. Etsijällä on toisessa kädessään luuta ja toisessa pesäpallon räpylä, jolla sieppi tulee vangita. Etsijän on pysyttävä pelikentällä koko ottelun ajan. Siepin vangitseminen johtaa vanginneen joukkueen välittömään voittoon. Pelin aikana häviöllä olevalla joukkueella on mahdollisuus lisäpisteisiin ylituomarin määräämän taiteellisen aikalisen avulla. Jokaisen pelin päätteeksi vastapuolen pelaaja antaa vihreän kortin yhdelle vastajoukkueen pelaajalle, joka on osoittanut esimerkillistä reilun pelin henkeä.